Älä äänestä. Se vahvistaa valtaa, joka sinua kiusaa. Älä pidä ihmisistä. Ne alkavat pitää pidettynä oloa palveluksena ja vaativat siitä korvausta. Älä ota lemmikkiä, itket sen jätesäkkiin. Älä elä, siitä ei kiitetä. Älä kuolekaan ennen kuin annetaan lupa. Älä ole kiltti. Luet arvailun silmistä. Mitähän tuo haluaa minusta? Älä ota kumppania, et kelpaa. Älä tee taidetta, joku ymmärtää se omalla tavallaan, kuin olisi itse tehnyt sen.